Mulla on ollut tämmöinen haave, että tätä ratkaisukeskeistä ajattelua voisi jotenkin salakuljettaa, tutustuttaa koulumaailmaan. Ja se edellyttää melkein, että löytäisi jotain sellaisia rehtoreita ja kouluja ja yksittäisiä opettajia, ehkä erityisopettajia, jotka ovat kiinnostunut ja jotka sanoisivat, että me ollaan kiinnostuttu tästä. Haluaisi jotain koulutusta tai haluaisi jotain työkaluja tai haluaisi jotain työnohjausta. On niin kuin paljon eri vaihtoehtoja, miten sitä voi tuoda. Että tuolla Westerosissa, Ruotsissa, niin siellä on koko kaupunki. Ne on niin kuin päättänyt siellä sivistystoimessa heidän niin kuin koulutusvastaavat, että kaikki opettajat, leikillisesti sanon aivopestään, tähän niin kuin ratkaisukeskeiseen ajatteluun. Ja ne pitää sitten systemaattisesti kursseja ja koulutusta. Ja onhan meilläkin, mä en tiedä mikä tilanne tällä hetkellä, mutta Lappeenranta on tämmöinen kaupunki, missä on myös tehty samantyyppinen päätös, että me haluttaisiin, että meidän kaikki opettajat, ei nyt kaikki opiskele niin pitkään, mutta jokainen niin kuin tutustuisi ainakin tähän, että on semmoiset vakioseminaarit, jotka toistuu ja kaikkien pitää käydä ja sitten pitäisikö niistä saada niitä vesopisteitä. Mutta joka tapauksessa on olemassa paikkakuntia maailmassa, missä on niin kuin ajateltu, että me halutaan, että idea tulee niin kuin tutuksi ihmisille ja sitten miten se koulutus tapahtuu, niin se vaihtelee paikkakunnittain. Mutta mun teki mieli kertoa siitä Westerosista esimerkki, kun se oli mun mielestä jotenkin hauska. Mä juttelin niiden Westerosin kouluttajien kanssa. Ne järjestää seminaareja ja isoja tilaisuuksia, missä paljon opettajia tulee ja muuta. Mutta heidän niin kuin, yksi opetusmenetelmänsä olisi mainitsemisen arvoinen. Koska ratkaisukeskeiseen ajatteluun liittyy aika keskeisesti semmoinen idea, että yritetään nähdä jotakin, ei ole aina niin helppo, jotakin hyvää kehitystä. Nyt sä osasit, tai tänään meni vähän paremmin, tai nyt meni 5 minuuttia hyvin. Se on niin kuin aina yritetään niitä semmoisia pieniä positiivisia helmiä sieltä kalastella. Ja sehän on niin kuin, ei ole aina niin helppoa, koska se ihminen näkee niin kuin ne häiriöt paljon helpommin kuin mitä se näkisi niitä, tiedätkö, pieniä. Nythän sä autoit. Sehän oli kauhean kiva, kun sä autoit, kun toi mennäisi hermostua, niin sähän sait sen nopeasti rauhoittumaan. Sä oot aika hyvä hei tossa. Minä hyvä. Niin löydetään sitä, mistä voi kehua. Pieniä kehuja ikään kuin viljellään. No, helpommin sanottu, kun tehty varsinkin, jos on rasittunut ja burnoutin partaalla, niin ei varmaan tee mieli nähdä mitään hyvää missään. Mutta ne näytti sitä kaikille opettajille, ne joutui katsoa semmoisen videon, joka on kyllä hyvin tunnettu video ja sinä, joka kuuntelet minua tässä, niin ehkä on nähnyt sen. Se löytyy sieltä YouTubesta ja se on se klassinen video, missä pieni ryhmä koripallon pelaajia pelaa koripalloa ja sitten sulle annetaan ohjeet, että yritä laskea, kuinka monta kertaa noin musta teepaitaset tekee korin ja kuinka monta kertaa noin vaalea teepaitaset tekee korin. Että sä niin rupeat laskemaan, nyt teki valkoiset, nyt teki mustat, ne pelaa samaa koria. Molemmat joukkueet ja se on sellainen niin kuin lepposaa. Ei se ole niin kuin mikään kilpailu, ne vaan heittelee. Ja sit sä lasket niitä koreja. Ja sitten kun se video on loppunut, niin sitten sulta kysytään, no mikä vastaus tuli? No, sitten sä sanot jotain, 5 valkoista ja 8 mustaa tai jotain. Sitten sä sanot, joo, kyllä se on oikea vastaus tai melkein oikea vastaus, mutta huomasit sen korilla? Tää? Minkä korilla? No siinä, kun ne pelasi, niin siihen tuli semmoinen gorillapukuun pukeutunut ihminen, joka vielä teki jotain tämmöistä liikettäkin vielä siinä. Ja sitten se häippäsi kuvasta. Mutta se tuli keskelle sinne niitä pelaajia. Ei siellä mitä gorillaa ollut. Oli siellä gorillaa. Katsotaanko uudestaan video? Ja sitten katsotaan uudestaan se lyhyt video. Ja sitten on siinä se gorilla. Mutta sä et huomannut. Mitä sä en huomannut sitä, kun katsoit koko ajan sitä peliä ja yritit laskea niitä koreja. Ja ajattelet, että sulta niin iso
niin kuin asia jäi huomaamatta kuin se gorilla. Ja nyt ne käyttää tätä videota opetustarkoituksissa ja sanoo, että meiltä jää huomaamatta ne positiiviset pienet niin kuin käyttäytymiset, joista voisi antaa myönteistä palautetta yhtä lailla kuin se gorilla jää huomaamatta. Sitten opettaja, joo, ehkä siinä on totta. En minä kyllä enää huomaa mitään hyvää, kun mä oon niin hermostunut näihin kakaroihin. Niin sitten siinä on se idea, että tutustutetaan ihmiset jopa ihan tähän niin kuin havaintopsykologiseen ajatteluun, että tietyssä mielentilassa niin sä et enää edes havaitse niitä positiivisia pilkahduksia, joista se voisi antaa pienen positiivisen palautteen, jos sä tune in, jos sä oot niin kuin virittäytynyt sille aaltopituudelle. Ja sen jälkeen, kun katsoo koripallopelaajia, aina katsoo, oikein uskotaan joku gorilla. Mä näen sen, jos siellä on joku gorilla, minä kyllä näen sen. Että tulee niin kuin tavallaan herkistyt tämmöiselle huomioon. Sä niin kuin huomaat erilaisia asioita. Ja se olisi kauhean tärkeää, että oppii huomaamaan niitä pieniä muutoksia.